Neulakintaisiin on perinteisesti Suomessa tehty tällainen melko kulmikas kärki. Kärjen voi halutessaan tehdä hieman enemmän kädenmuotoiseksikin. In Finland it's been traditional to make the mitten top quite square shaped like this, but you could also make the top a bit more rounded. I'm showing here how it happens. Näytän tässä tämän kulmikkaan kääntymisen. Kiepautetaan langat sormien ympäri. Twist the yarns around fingers. Tartutaan yläreunasta ja siirretään silmukat toiseen käteen. Grab the loops at the upper end and move the loops to the other hand. Then we go under and over. Mennään ali ja yli. Käännetään neulan suunta ja mennään jälleen ali ja yli. Turn the needle and go under and over again. Neulalle muodostuu kahdeksikko. You can see there is a sort of a number 8 on the needle. Place your thumb in the middle. Peukalo asetetaan keskelle. Nostetaan neulaan kulkeva lanka. This is the needle yarn, the yarn that goes to the needle. Nostetaan neulalanka peukalon ympärille. Lift the needle yarn around the thumb. Hold the loops with your fingers. Pidetään silmukat paikallaan ja vedetään neula läpi. Pull the needle through. Nostetaan vielä toinenkin peukalosilmukka peukalon ympärille. We pick up another loop around the thumb. Tehdään ensin aloituspötköä suomalaisessa pistossa tai yleisimmässä suomalaisen piston versiossa. Peukalolle jää 2 silmukkaa ja takaa poimitaan 2. In the most common version of the Finnish Stitch, we have 2 loops that stay around thumb and we pick onto the needle 2 loops behind the thumb. Tällä tavalla jatketaan, kunnes pötköstä saadaan halutun pituinen. Jos tehdään hyvin kulmikas kärki, aloituspötkö on lähes valmiin kintaan levyinen. Ja jos halutaan vähän pyöreämpi kintaan kärki, aloituspötkö voi olla lyhyempi. If you want to make a rather square-shaped top, the first row needs to be almost as wide as the mitten. And if you want to make a bit more rounded top, the first row is shorter. Nyt kun on tehty ensimmäinen tai tämä aloituspötkylä, ensimmäinen kerros, käännytään. Nostetaan ensin silmukat takaisin peukalolle. I'm lifting the loops back onto the thumb. And as you can see, the older thumb loop is on the top and the new one is here at the bottom. Vanhempi peukalo silmukka on tässä päällä. Ja uudempi silmukka kiristyy aina alapuolelle. Oh, I have a knot here. Lankaan on tullut näköjään solmu. I'm going to show how to pivot, how to turn. So normally I'm working, the new work comes here. Yleensä kun työtä tehdään, niin uusi työ kertyy tuonne
vasempaan suuntaan. Käännetään silmukkapötkö osoittamaan oikealle. You turn this first row so that it points the other way. And then we pick up at the bottom of the row. We pick up loops there. Poimitaan silmukkaketjun pohjapuolesta. Pohjapuoli osoittaa nyt ylöspäin. Poimitaan pohjapuolelta kiinnityssilmukka. Tänne voi jättää yhden silmukan poimimatta. Ja poimitaan sitten täältä 2 seuraavaa. You could leave here one loop and not pick it up. And then we pick up here the next 2 ones. The next challenge is to pick up 2 loops behind the thumb. We pick up the connection loops here. 2 loops stay on thumb. And we need to take 2 on the back. Tässä ensimmäisessä silmukassa, kun käännytään, haasteellisinta on saada täältä takaa poimittua ne 2 silmukkaa. So, I think I got them. Taisin saada ne tuolta. Ei. Yritetään uudestaan. Noniin. Ja sitten pujotetaan pisto loppuun. And when we are pivoting or turning, we may pick these same 2 loops again once more time. Ja tässä ensimmäisessä käännöksessä voidaan ottaa uudestaan nämä samat 2 reunasilmukkaa. Peukalolle jätetään 2 ja takaa poimitaan 2 ja palataan neulalla. Nyt kääntyminen alkaa olla helpompaa. Otetaan 1 uusi ja 1 vanha jo poimittu. Peukalolle jää 2 ja takaa otetaan 2. So now we are making the 3rd stitch in this turn and this will be a lot easier. So we take 1 new loop and 1 old. 2 loops stay on thumb and we pick up 2 behind thumb and then finish the stitch. And this is how you keep on going. Tällä tavalla jatketaan tänne toiseen päätyyn till the other end. Tässä on aiemmin valmiiksi tehty pätkä. I have made this earlier. So I started here, pivoted here and went on until I'm about to turn again. Tässä on edetty ensimmäisen kulman jälkeen ja ollaan valmiita kääntymään täältä toisesta kulmasta. Täällä kannattaa leventää 2 tai 3 kertaa, esimerkiksi 1, 2 ja 3. Ja leventäminen tapahtuu niin, että pujotetaan neula uudestaan samasta kolosta, mistä se on jo kertaalleen pujotettu. When we are increasing stitches, I think we need to increase here 2 or 3 times, like maybe 1, 2 and 3 stitches. And when you are increasing, you will need to put the needle through the same place as where it has already once went. Tässä äsken lisäsimme 1, otetaan 1 silmukka ihan tavalliseen tapaan. So I increased here once, so I'm picking up a loop normally.
And now I'm at the top. Nyt olen täällä kärjessä. Lisätään täällä vielä uudestaan. Mennään tästä samasta kolosta kuin äsken kertaalleen. And let's make another increase here. The needle will go on the same place where it just went. I'm increasing a stitch here. So, and this is how you go on. You can increase here once more, so it will be 1, 2, 3. And when you come to here, you can increase 1 and 2, or 1, 2 and 3. It depends how rounded you want the top to be.